Kiitos Jeesus. Me annetaan meidän sydämet semmoisen paikkaan, jossa me voidaan nähdä sut. Tule kosketetuksi sinusta. Haltas yhdessä korotettu. Korotettu. Oot korotettu.
istuu. Laula syydessä, Isä. Isän korotti sinut ylitse kaikkien muiden nimien, Jeesus. Oot korotettu. Saamme olla täällä tänä iltana yhdessä koolla ja koroittaa sinun pyhää nimeäsi. Kiitos, saamme hetkeksi unohtaa kaiken muun ja keskittyä ajattelemaan sinua ja vastaanottamaan sitä, mitä sinä olet varannut meille tänä iltana. Herra, sekä täällä salissa Hämeenlinnassa, että myöskin niille ystäville, jotka TV-kanavan äärellä seuraavat tätä tilaisuutta. Kiitos, sinun voimasi on väkevä kohtaamaan meitä kaikkia, Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Voitte istutua, olkaa hyvä. Hyvää iltaa teille ystävät täällä Hämeenlinnassa, jotka olette tulleet tähän tilaisuuteen, sekä myöskin siellä TV7 Plus-kanavan äärellä olette lämpimästi tervetulleita tähän Jumalan kohtaamisen iltaan. Meillä on yksi jano ja tarve ja halu tänä iltana. Me haluamme kohdata Jumalan ja täyttyä hänen voimallaan ja läsnäolollaan ja välittää tätä siunausta eteenpäin. Tämän tilaisuuden takana on Hämeen parhaaksi. Ja Hämeen parhaaksi on Hämeenlinnan alueen seurakuntien ja yhteisöjen yhteinen näky. Jeesuksen rukous oli, että hänen omansa tekisivät työtä yhdessä, toisiaan arvostaen ja kunnioittaen, ja Hämeen parhaaksi on syntynyt kaipuusta rukoilla ja toimia koko Kanta-Hämeen puolesta. Tässä Hämeen parhaaksi yhteisössä on mukana 10 seurakuntaa, ja myöskin yhteistyössä TV7 kanssa haluamme olla tällä alueella ja edesauttaa sitä, että myöskin television välityksellä evankeliumia julistetaan Kanta-Hämeessä ja koko Suomessa. Tähän tilaisuuteen meillä on vieraana Pia ja Peter Haxell Helsingistä. Olette lämpimästi tervetulleita. Myöskin Sound of Heaven Jani Pellikan johdolla, jonka musisointia jo kuulimme. Ja myöskin näimme, kuinka Miisu Piipari johdatti ylistystanssijoita ihanasti ylistykseen tanssin kautta musiikin kanssa. Minun nimeni on Riku Turunen ja etuoikeutenani on saada johtaa ja viedä tätä tilaisuutta yhdessä kanssanne eteenpäin. Pitemmittä puheitta, me olemme tulleet tänne kohtaamaan Jumalaa. Jani Pellikka, Sound of Heaven, olkaa hyvä. Me olemme valmiita, eikö totta, kohtaamaan Jumalan ja lähestymään häntä. Ja myöhemmin sitten kuulemme Jumalan sanan julistusta ja muuten katsomme, miten tilaisuus tästä etenee.
Nostaanko uudestaan ylös? Toivottavasti tässä ei käy sillä tavalla, että me yhtäkkiä hukumme ikään kuin tänne ylistyksen syövereihin. Ja sitten ilta on 21 ja siinä vaiheessa niin ajatellaan, että ai niin, Peterin piti puhua tänään. Mä tiedän, että mulla on tapana vähän uppoutua ylistykseen, joten siinä eturivissä, niin tulkaa vaan suoraan tänne sitten, kun pitää jatkaa. Hei, kuka uskoo siihen, että Jeesuksen rukous täyttyy tänä ajanjaksona maan päällä niin kuin taivaassa? Kuinka moni haluaa nähdä sitä, mitä on maan päällä niin kuin taivaassa? Kuinka moni uskoo, että taivaassa on riemullisuutta? Onko siellä iloa? Nyt mä otan hyvin tämmöisen riskaabelin biisin heti tähän starttiin, tuon äskeisen jälkeen. Hän on vaihtanut meidän murheen tanssiin. Kuinka monta täällä on sellaista, joka lähtisi vähän ottaa tanssiaskeleita mun kanssa, jos mäkin lähden vähän hyppeleen täällä. Siis kaikkien teidän täällä läsnä ollessa, jos mä lähden hyppeleen, niin kuinka moni mies lähtee mun kanssa hyppeleen? Aika rohkeat. Mä tiedän, että on rohkeita. Mutta mä uskon siihen, että meillä on mahdollisuus vapauttaa jotain taivaan todellisuudesta tänä iltana. Koska taivaassa on iloa. Ja mun vaimoni, joka on pois nukkunut noin vuosi sitten, niin hän on siellä, näkee kasvokkaan Jeesuksen. Hän täyttyy riemusta ja ilosta koko ajan. Jos me nähtäisiin hänet sellaisena kuin hän on, mä luulen, että mä aika lailla hypeltäisiin ja juhlittaisiin. Meillä on mahdollisuus uskossa lähteä tähän tuntumilta tahansa, eikö niin? Jes, lähdetään he ylistä yhdessä. Me voidaan vaikka laittaa käsiä yhteen. Kiitos Jeesus ilosta tässä paikassa. Kiitos sun juhlahumu oikein saa täyttää tämän paikan. Me halutaan antaa kaikki, mitä meissä on, eikä välittää sitä, mitä tuntuu ja mitä on luonnossa. Valo läpäisi yö, toi suuren ilon. Armo lailla sateen, antoi elämään. Mutta nuun, ot murreeni tanssiin. Mutta on suruni ilon. Kiitos Jeesus. Kätes nostin mut taas, nyt seison kalliolla. Ylistys täytti mut vaan, sai mut laulamaan. Mutta noin, murheeni tanssiin. Mutta noin, suruni ilon. Mutta murreeni tanssiin, mutta mun suruni ilon. Ihana Jeesus. Teepa ihana Jeesus meidän. Sun ihmisen läsnäolo. Elämme. Elämme sun voitossa. Kiitos sun sovitustyössä, Jeesus. Elämme sun voitossa. Elämme sun voitossa. Ylistys, Jeesus. Elämme sun voitossa. Okei, jatki taas. Elämme sun voitossa, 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 elämme sun voitossa.
mutta olette on suruni ilo. Mutta olette tureni taksi, mutta halleluja! Tehdään siellä silleen, että otetaan tätä samaa komppia vielä. No niin, nyt laitetaanko vähäksi aikaa jalalla koreista. Kuinka monta Jumalan miestä täällä on, joka on valmis hieman hyppelemään mun kanssa? Vaikka ihan hetkenkin aikaa. Täällä on erinomaiset, ihanat miestanssijat näyttämässä esimerkkiä. Me voidaan ottaa vähän vaikka toisen jalalta toiselle näin. Me kiitetään Jeesus sun vapaudesta, joka saa tarttua meihin. Me ylistetään sua. Me korotetaan sua. Okei, hypeläis miehet vähän aikaa. Mä lasken kolmeen, niin huudetaan Jeesuksen nimeä koko Hämeenlinnan ilman alaan. Sopiiko? Yksi, kaksi, kolme. Kaikki mitä lähtee. Tehdään se ei vielä uudestaan. Kaikki mitä meidän sisällä on, annetaan korotus oikein Jeesukselle. Me ei hävetä täällä hänen nimeään. Okei, valmis? Yksi, kaksi, kolme. Tuntemaan Jeesuksen. Me julistetaan yhdessä. Pimeys on menettänyt otteen. Me julistamme yhdessä. Hämeenlinna kuuluu Jeesukselle. Julistetaan vielä yhdessä. Elämme sun voitossa. Elämme sun voitossa. Kiitos Jeesus sun verestä. Elämme sun voitossa. Elämme sun voitossa. Yeah. Elämme sun voitossa. Elämme sun voitossa. Jatketaan vielä. Elämme sun voitossa. Elämme sun voitossa, elämme sun voitossa, elämme. Julistetaan vielä. Elämme sun voitossa, elämme
sun voitossa, elämme sun voitossa, elämme sun voitossa. Mutta noi tureni tanssiin, mutta noi suruni iloon, mutta noi tureni tanssiin, mutta noi suruni iloon. Nostetaanko vielä oikein, aplodien kerran oikein semmoinen vaan huuto Jeesukselle. Yksin sinä. Ihana Jeesus. Ihana Jeesus. Me rohkeasti nostetaan meidän sydän yhdessä meidän käsien kanssa. Ja sanotaan, että sun nimi on kaikkein suuri. Sun nimessä on kaikki valta. Sä oot kuninkaiden kuningas. Sä oot Herran Herra. Kiitos Jeesus. Ylistys Jeesus. Jeesus. Yeah.
voitti. Katso, hän voitti ristillä. Haudan vain hän voi. Haudan vain hän voi kukistaa nimensä pelastaa. Hän suuremmoinen on. Kurian kuningasta katsomme. Valkeus vaan tuli luoksemme, on yksi nimi vain, yksi nimi vain, nimi Jeesuksen. Oh, voittamaton korkein valtias, kumartakoon vuoren kullias. On yksi nimi vain, yksi nimi vain, nimi Jeesuksen. Kristus Jeesus. Ylistämme sua tässä paikassa. Nostamme sun nimen tässä paikassa.
janoamme sua. Jees, nostetaan vaan rohkeasti. Spikes meidän oma ääni. Voit laulaa ymmärryksellä tai hengessään. Jees, jatketaan vielä hetken. Tätä varten tämäkin paikka on rakennettu. Pyhien ylistys. Isän vapaiden poikien ja tyttärien ylistys. Esteetön vapaa nousemaan. Ei mikään voi hiljentää. Ei mikään voi pidättää. Ei mikään kahle voi sitoa. Ei mikään valhe. Jeesus. Jeesus. Elämän sua enemmän. Elämän sua enemmän. Elämän sua enemmän. Enemmän sua tahdon, vesi elämän saa ylleni. Enemmän sua tarvitsen, täytä henkäyksellä elämää. Enemmän sua tahdon, vesi elämän saa ylleni. Enemmän sua tarvitsen, täytä henkäykseen. Laitas vielä yhdessä enempää. Enemmän sua tahdon, vesi elämän saa ylleen. Enemmän sua tarvitsen, täytä henkäyksellä janoa. Janoamme, janoamme, janoamme sua enemmän. Janoamme, oi Jeesus, janoamme. Otos janoamme, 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 janoamme sua enemmän. Janoamme, oi Jeesus, janoamme sua enemmän. Oh. Oh, hey. Enemmän sua tahdon, vesi elämän saa ylleni.
enemmän sua tarvitsen. Täytän hetkäyksen. Enemmän, enemmän sua tahdon. Vesi elämän saada ylleni. Enemmän sua tarvitsen. Täytä henkäyksellä elän. Januamme sua enemmän. Januamme, oi Jeesus. Januamme sua enemmän. Januamme. Januamme sua enemmän. Januamme, oi Jeesus. Januamme sua enemmän. Jeesus. Jeesus. Pyhät kätini. Pyhät kätini nosta. Nostetaan systävä. Sun koskettaa tahdon. Ääneni luoksis nousko. Ylemmäs, ylemmäs. Pyhät kätini nosta. Ylös, sun koskettaa tahdon. Ääneni luoksis nouskoon. Ylös, autas vielä. Pyhät käteni nostan ylös. Sua koskettaa tahdon. Ääneni luoksis nouskoon. Ylemmäs, januamme. Januamme, januamme, januamme sua enemmän. Januamme, oi Jeesus. Januamme sua enemmän. Januamme, januamme. Januamme sua enemmän. Januamme, oi Jeesus. Januamme sua enemmän. Januamme. Ihmeellinen Jeesus. Tässä on meidän sydämemme. Nouse keskellämme vapaasti. Mä sanon ääneen tahdon. Tahdon sinut tuntea. Tahdon tuntea sun sydämen lämmin. Tulinen sydän, sun tulinen sydän. Vallotakoon tän ilman alaa, sun tulinen sydän. Emme halua työntää sinua pois, kun minua lähestyy. Tahdon sut tuntea.
tahtoa, tahdonsin tuntea. Janu amme sua enemmän. Janu amme, oi Jeesus. Janu amme sua enemmän. Janu amme sua enemmän. Janu amme, oi Jeesus. Janu amme. Lautasystävät vielä, nostetaan oikein meidän ääni. Janu amme sua enemmän. Janu amme, oi Jeesus. Janu amme. Lautas vielä kerran. Janu amme sua enemmän. Janu amme, oi Jeesus. Janu amme sua enemmän. Ylistämme sinua, me kiitämme Herra sinua sun läsnäolosta tässä paikassa. Kiitos Herra, että meidän ei tarvitse jäädä mihinkään rantaan katsomaan. Me voidaan vaan hypätä siihen virtaan, joka on sinun valtaistumisi edessä. Herra, siellä kaikuu se ylistyslaulu sinun valtaistumisi edessä. Kiitos Isä. Halleluja. Jos sä koet, että sinun on vaikea tulla mukaan tähän, niin sulje sun silmät siellä, missä sä istut. Ja anna vaan uppoutua siihen niin kuin sun omasi henkeen. Löydä se sun oma paikka Herran edessä. Sulje pois kaikki. Sun ei tarvitse katsoa, mitä täällä tapahtuu. Sulja, oo hänen edessä sun mielessä. Tää on niin kuin se idea, miksi me ollaan täällä ylistämässä. Se ei ole se, että me katsotaan, että mitä täällä nyt tapahtuu. Ei me yritä saada mitään niin kuin aikaan. Me halutaan kohdata Herraa. Ja sä kohdat häntä siellä sun sisimmässä, niin katso sinne sisään, niin kuin sinun sisältä päin häntä. Kuvittele, että hän on siellä, tässä sun edessä, ja anna se ylistys nousta sun sydämestä. Tää ei ole mikään spektaakkeli, tää ei ole mitään niin kuin happening. Me ollaan Herran edessä. Ja jos sä haluat katsoa tanssijoita, niin katso, jos se nostaa, jos se auttaa sinua lähestymään häntä. Mutta älä jää sinne vaan katsomaan, niin kun, mitä täällä tapahtuu, että sä oot tässä niin kun, sielun tasolla, vaan anna Pyhä Henki koskettaa sinua, koska Pyhä Henki on täällä. Hän haluaa virvoittaa. Anna se sun laulu nousta sieltä sun sisimmästä. Päästä se niin kun, sielu, sun sielu vapaaksi. Jos sä et osaa näitä lauluja, niin hyräile hengessä siellä, missä olet. Jesus. Shikala mane,
Pyhät kätemme nyt on ylös, sä koskettaa tahdon. Ääneni luokses nouskoon ylemmäs, ylemmäs. Pyhät kätemme nostan ylös, sä koskettaa tahdon. Nouskoon ylemmäs, ylemmäs. Sua koskettaa tahtoon. Ääneni luokses nouskoon ylemmäs, ylemmäs. Ja thank you.
Ylistys nousta siellä, missä sä seisot. Anna se hyvä tuoksu sun sydämestä nousta hänen eteen. Se sinun sydämesi laulu, missä sä istut tai missä sä oot kotona. Anna se nousta. Anna ne elävät veden virrat nousta sun sisimmästä. Ylistämään häntä. Anna se sun laulu nousta sun sydämestä ja se virta, ne elävän veden virrat nousta. Ai ai jo jo, hänen eteen, anna sun ääni nousta. Kuninkaallesi.
Januamme, Januamme, Januamme sua enemmän. Januamme, oi Jeesus, Januamme. Luota sinä vielä kerran. Januamme, Januamme, Januamme sua enemmän. Januamme, oi Jeesus, Januamme sua enemmän. Janoa Jeesusta, niin ei tarvitse pelkästään janota, vaan saa myöskin juoda. Ainakin tuossa etupenkissä, missä mä istuin, niin sain kokea sitä, että Jumala myöskin vastaa siihen janoon. Mutta kun Jumala vastaa janoon, niin tiedättekö mitä sen seuraus on? Janottaa vielä enemmän. Mutta onneksi saamme vielä tänä iltana janota ja juoda. Ja mitä me janoamme? Mä tuossa mietin sitä, että mitä mä todella janoan. Ja mä janoan sitä, että saan nähdä sen, että Suomessa salit täyttyvät sadoista ja tuhansista ihmisistä, jotka palvovat ja ylistävät Jeesusta ja koroittavat ja kunnioittavat hänen nimeään. Se on se jano, joka on mun sydämellä. Ja tämäkin ilta, tämä tilaisuus palvelee tätä tarkoitusperää varten. Varmasti myöskin siellä TV-kanavan äärellä olette kokeneet Jumalan läsnäoloa ja olette yhdessä meidän kanssamme janoamassa, että Jeesus muuttaa jälleen Suomen historiaa ja pelastaa täällä ihmisiä ja antaa meidän rakkaalle maallemme vielä sen herätyksen, jota niin kipeästi me kaipaamme. Nyt me saamme tehdä jotain hyvin hengellistä jälleen yhdessä. Me saamme palvella Jumalaa varoillamme. Me keräämme vapaaehtoisen rahalahjan tämän tilaisuuden kulujen peittämiseksi ja kaikki mikä jää yli, niin se välitetään TV7 työlle. Ja te, jotka olette siellä kanavan äärellä, teille välitetään tiedot, joiden kautta voitte osallistua ja tukea tätä arvokasta TV7 työtä. Samalla kun tässä rahalahjaa kerätään, niin Jani, saisiko vielä jotain soundia Heavenistä? Meidän videoklippeni ei toimi tähän rakoon. Niin musiikin taustalla, niin siinä voitte jo rahalahjan kerääjä tulla ja palvella tässä tehtävässä. Ja ihan voit naapurin kanssakin vaihtaa pari ajatusta siitä, että miten on ilta mennyt ja janottaako ja oletko saanut juoda. Kaikille vielä tiedoksi, että tämän tilaisuuden jälkeen saamme myöskin juoda kahvia tuolla alhaalla ja mehua ja voileipiä ja mitä siellä on. Olette kaikki kutsutut myöskin tähän jälkitilaisuuteen. Ja Hämeen parhaaksi toiminta jatkuu TV7 yhteistyössä 11.11.2017 Verkatehtaalla. Silloin on Jippiin konsertti siellä ja myöskin illalla suomalainen messu. Juhlimme siellä 100-vuotiasta Suomea yhdessä Hämeen parhaaksi kanssa ja yhdessä TV7 kanavan kanssa. Musiikin aikana rahalahja ja vaihtakaa myöskin samalla kuulumisia sinä keskenänne. Ja tämän jälkeen sitten Peter Haxell, hänellä on sydämellä sanoma, jonka hän haluaa välittää meille täällä salissa oleville sekä myöskin siellä TV-kanavan äärellä oleville. Pyhä Henki, tervetullut, tule täytä hengelläsi meidän nyt. Kirkkauttaasi sydän alla ja tule valtaan nyt läsnä olla. Läsnä olla. Henki, tervetuloa.
tule täytä hengelläsi meitä kirkkaasi sydän alain. Tule valtaamme tästä saaneet kokea tässä tämän tilaisuuden aikana. Kiitos Jeesus, että sä oot todella läsnä täällä. Me vaan iloitsemme siitä, että me saamme viettää ja olemme saaneet viettää tämän illan sun kanssa. Ja me vaan kiitämme sillä, mitä sulla on jo varattu vielä tätä lopputilaisuutta varten. Ja me vaan haluamme olla täysin avoimia sinulle ja pyhälle hengelle. Pyhä Henki, kiitos, että sä oot täällä. Kiitos, että sä kirkastat Jeesuksen meille. Kiitos, että sä haluat koskettaa meidän sydämemme ja välittää jotakin suoraan taivaasta, suoraan sun sydämeltä meidän sydämiimme. Sitä me vaan kiitämme ja Pyhä Henki, me olemme niin riippuvaisia sinusta, koska me emme voi tehdä mitään ilman sua. Koska sä oot Kristuksen henki, sä oot Jeesuksen henki meidän keskuudessa. Ja me tiedämme, Herra Jeesus, sä sanoit, että ilman sua me emme voi mitään saada aikaan. Ja me olemme täysin myös riippuvaisia sinusta tässä hetkessä. Ja me annamme kaiken kunnian sinulle, kaiken kunnian sinulle kaikessa. Amen. Voitte istua ja he annetaan vielä kiitosaplodit meidän tanssijoille ja ne on... Joillekin tämä voi olla uutta, mutta jotkut meistä on tottunut, että se on niin kuin jo niin tuttu asia, että saa ilmaista itsensä myös koko keholla Jumalan edessä. Ja näin Daavidkin teki. Ja mä tiedä, oliko joku miehestä nimi Daavid, mutta hän tanssi koko voimallaan, ja kun hän ylisti Herraa, ja, mutta hänen vaimonsa suuttui siitä ja hän jäi hedelmättömäksi sitten loppuelämäksi. Että ihan vaan pieni varoitus meille. Että no joo, no tuo oli vanha testamentin puolella, että en sano nyt liikaa. Mutta hei, tosi ihana olla täällä teidän kanssanne ja viettää tämän illan. Kiitos luottamuksesta ja kutsusta, että me sain tulla vaimoni Pian kanssa tänne ja sitten kaikki muiden kanssa, joka täällä on jo palvellut. Joo. Me toimimme Pian kanssa pastoripariskuntana Esyssä. Se on oikeastaan seurakunnan oikea nimi on oikeastaan Elävä sana seurakunta, mutta nyt se on nykyään kaikki vaan puhuu Esystä. Ja sen takia mekin ollaan alkaneet käyttämään sitä
kaikki meidän kotisivuilla ynnä muuta. Mutta mennään suoraan Jumalan sanaan. Jos teillä on Raamatussi mukaan, onko se sitten kännykkä vai mitä, tai sitten ihan tällainen, mulla on tällainen, niin hebrealaiskirjeen lukuun 12, niin luetan sieltä jakesta 1. Ja tässä sanotaan näin. Koska meillä on ympärillämme näin suuri todistajien pilvi, pankaamme mekin pois kaikki, mikä painaa ja synti, joka helposti kietoo. Juoskamme kestävinä kilpailussa, joka on edessämme. Kun mä valmistaudun tätä iltaa varten, niin tämä oli se, mitä mä sain ensiksi. Ja mä aloin niin kuin miettiä, että mikä tämä tuntuu niin ajankohtaiselta. Että mä en tiedä, mikä sun elämäsi tilanne on, mutta ainakin omassa työssäni, missä palvelen, niin huomaan, että on tosi paljon asioita, jotka on vaikeita tänään monille. On paljon taakkoja, on paljon asioita, jotka painaa. Ja sehän voi olla perhe-elämässä, se voi olla parisuhteessa, se voi olla työpaikalla, se voi olla huoli lapsista, se voi olla monenlaisia, se voi olla masennusta, se voi olla, että on taloudellisia ongelmia. Ja sitten vielä voi olla just, että on kamppailu eri syntien kanssa tai riippuvuuksien kanssa, asioista, mitä me halusimme päästä irti ja vapautua. Mutta mä en tiedä, miten sä reagoit tällaisen jakeeseen. Kun tässä sanotaan näin, että pankaamme mekin pois. Ja silloin tulee vähän sellainen, että no vähän on yrittänyt. Ja mä en tiedä, miten se voisi onnistua. Miten voin päästä vapaaksi tai kokea helpotusta moni asioiden suhteen. Mutta jos jää siihen, niin se vastaus tulee seuraavassa jakeessa. Mitä se tarkoittaa? Tämä, mitä me löydämme tästä paikasta, on se, että Jumalan sana on hyvin käytännöllinen. Kun se vaatii jotakin meiltä, koska tämähän voi tuntea niin kuin vaatimukselta. Ja sitten jos luetaan väärällä tavalla, niin sitten se voi olla, mutta kertakaikkiaan, eihän mä pysty tällaiseen. Ja säkin voisi reagoida, että sä et tiedä mun elämäni. Voimme sanoa vaikka tällä kirjoitella, ei, mutta sä et tiedä, mitä mä menen läpi. Sä et tiedä, missä mä menen. Sä et tiedä, kuinka taakotettu mä olen ja niin poispäin. Mutta se ei jää siihen, koska vastaus ja ratkaisu löytyy sitten toisesta jakeesta. Sanotaan näin. Luetaan uudestaan, pankamme mekin pois kaikki, mikä painaa ja synti, joka helposti kietoo. Juoskamme kestävinä kilpailussa, joka on edessämme. Sitten tulee vastaus, millä tavalla se tapahtuu. Katse kiinnitettynä uskon alkajaan ja täydelliseksi tekijään Jeesukseen. Siis, luetaan vielä tässä eteenpäin vielä. Jeesukseen, joka edessään olevan ilon vuoksi kärsi ristin häpeästä välittämättä ja on istuttunut Jumalan valtaistumen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka niin paljon kesti syntisten vastustusta itseään kohta, ette te väsyisi, kun mielenne on masentunut. Siis vastaus on Jeesus itse. Tämä on se, mitä hebrealaiskirjan kirjoittaja haluaa välittää sulle ja mulle. Kun meillä on näitä asioita, joka painaa, joka väsyttää meitä, joka voi olla kysymys masennuksesta. Ja me tiedämme, että masennus on aika yleinen asia meidän maassamme ja kanssamme keskellä. Mutta että just nimenomaan, että me emme kiinnittäisi asioita
siis se pan, että me painemme pois just sillä tavalla, että me tulemme Jeesuksen luo, että meillä on katse kiinnittynyt uskon alkaja täydelliseksi tekijään Jeesukseen. Ja sitten sanotaan, ajatelkaa häntä. Siis mitä tämä kirjoittaja haluaa välittää meille, että me saisimme katsemme pois niistä asioista, joka meitä helposti kietoo, joka painaa meitä. Ja että meidän katsemme olisi Jeesuksessa. Ja koska Jeesus hän on niin lähellä meitä. Jeesus on sanonut meille, ja jos sä et ole vielä uskossa, mutta sä pyydät hänen elämänsä, niin tämäkin koskee sua. Mutta Jeesus on sanonut hyvin selvästi meille, että kun kerran olemme tulleet uskon häneen, kun Jeesus on tullut meidän elämään Pyhän Hengen kautta, ja Pyhä Henki on myös Isän henki ja Jeesuksen henki, missä on Jeesuksen henki silloin? Hän on täällä. Hän on sinussa. Ja hän sanoi, että hän ei koskaan tule hylkäämään meidät. Hän ei koskaan tule jättämään meidät. Siis kun me puhutaan, että me odotamme, haluan nähdä herätystä maassamme, niin se herätykset on aina lähtenyt ensin kirkosta tai uskovista, jotka ovat saaneet kohdata Jumalaa Jeesuksen aivan uudella, tuorella tavalla omassa elämässään. Siis sehän on jotakin, joka tapahtuu meissä. Ja sitten kun se on tullut, niin sitten se on alkanut koskettamaan maailmaa. Herätykset ei koskaan alkaa maailmasta, se alkaa aina seurakunnasta. Jos tutkit herätyshistoria, niin se on näin. Ja ajatelkaa, että ja moni näistä asioista syntyy ja tapahtuu, kun me löydämme taas ja saamme kokea ne totuudet, mitä on jo tässä meillä annettu. Tämä, mistä mä puhun tänä iltana, se on jotakin, mitä on hyvin lähellä sua. Se ei ole kaukana. Miksi? Koska Jeesus on jo lähellä sua. Hän on niin lähellä, kun sä et edes pysty edes ehkä ymmärtämään. Mutta tähän on kysymys siitä, että me uskomme siihen. Ja miten me voidaan saada uskoa? Me saamme uskomme, kun meidän katsemme ja kun me ajattelemme Jeesusta. Ja mä itse ajattelen, kun mä valmistin tätä lähtien tästä kohdasta, kun mä lähdin liikkeelle, kun mä valmistaudun tätä iltaa varten, niin sitten mä aloin itse miettiä. Koska tämä on jotakin, missä mä itse elän. Että mä vaan pysähdyn, olin sängyllä, pistin silmät kiinni ja sitten mä vaan aloin ajatella Jeesusta. Se on ajatusmaailma, mutta sitten tässä puhutaan myös katsesta. Me voimme myös nähdä sisäisesti asioita. Se on jännä, että tämä kirjoittaja ottaa näitä kaksi puolia, koska jotkut meistä on enemmän visuaalisia meidän sisimmässä. Ja toiset on taas enemmän analyyttisiä, ehkä enemmän tällaista, että ajattelee, tulee sanoja, tulee ajatuksia. Mutta tässä voi olla, että on sekä että. No sitten kun mä tein sen, niin yksi kaksi alkoi pomppamaan. Ja me voimme nähdä sisimmässämme Jeesuksen. Ja yksi sellainen asia, joka tuli heti mieleen, oli just se, että kun Jeesus, mitä hän, erilaisia tilanteita hänen elämässä, kun hän kulki täällä maan päällä. Mutta Jeesus, hän on sama. Hän on meidän keskuudessa. Ja hän haluaa tehdä asioita sun ja mun elämässä. Esimerkiksi tuo tuli mieleen se kohta Johanneksen evankeliumista luvusta 4. Siinä sanotaan, katsotaan sitä muutama kohta sieltä, niin siellä sanotaan, että Jeesus, hänen oli kuljettava
Samarian kautta. Hänen oli siis pakko mennä tiettyyn paikkaan, kun hän kulki Samarian ja siellä oli kaupunki nimeltään Sykar. Ja sen lähellä sitä kaupunkin alueella oli myös sitten tämä Jaakobin kaivo. Mutta siis Jeesus, hän koki siis, että hän oli pakko mennä sinne. Miksi? Hän sanoi myöhemmin opetuslapsilleen, että minun ruokani on se, että teen lähettäjäni tahdon ja vien hänen työnsä päätökseen. Siis Isä Jumala oli laittanut ja ohjannut Jeesuksen, että hän piti mennä siihen kaupunkiin. Ja kun mä mietin tätä, mä niin näen, että Jeesuksella on, että siellä hän, että hän tulee mennä tietyn henkilön luo. Siellä oli yksi nainen, joka hänen piti kohdata. Ja hän ei tiennyt aluksi varmaan kaikki, koska hän oli kulki Jumalan hengen johdatuksessa. Niin hän tuli sinne, ja isä oli näyttänyt hänelle, että ja hän tulee sinne, ja sitten se nainen tulee hänen luo. Tai tulee sinne kaivolle. Ja tiedätkö, tämä on just, mitä Jeesus haluaa tehdä tänä iltana. Hän haluaa kohdata meitä. Ja täällä ehkä on varsinkin jotkin, joka hän on erityisesti tullut tänne. Hän haluaa, että hän on johdattanut sinut tänne. Se kaivo, missä on elämä, on tässä. Koska Jeesus on tässä. Jeesus on elämässä. Ja hän haluaa, jos sä oot niinku kokenut, että sä oot niinku niin sulkeutunut, tai ne on niin paljon asioita, jotka sua painaa, tai on masennusta vai aika mitä, mutta hän on itse täällä ja haluaa vaikuttaa niin, että sä saat sun katsesi hänen uudestaan. Koska siellä hän on se, joka voi todella vapauttaa ja auttaa, niin kuin hän teki tämän naisen kohdalla. Hän tuli uskoon. Hän tuli uskoon Jeesukseen. Ja hän heti Herra käytti hänet, kun hän meni omaan kaupungissa ja alkoi puhumaan, mitä Jeesus oli tehnyt hänelle. Ja sitten jengi tuli perässä ja sitten tuli herätystä yhden henkilön kautta. Ja tätähän me ollaan nähty ja kuultu ja luettu ja kuulla, että tähän on... Että yksikään meistä ei ole mikään toivoton tapaus. Että Jeesus, hän on aina lähellä sua ja mua. Ja hän on aina täällä elämässä meitä varten. Tuli mieleen yksi toinen kohta. Se oli, mä näen niin kuin oikein silmiässä, kun mä mietin näitä, kun tuli näitä kohtia, mitä mä näen, kun Jeesus kulki ympäri Israelia eri paikoissa. Ja hän tulee, Markuksen evankeliumista kerrotaan, oli tämä sokea mies. Bartimaios. Hän tuli Jerikoon. Ja siellä on se sokea mies. Hän on kerjäläinen. Hän on sokea kerjäläinen. Mutta kun hän kuuli, että Jeesus oli, että hän on siellä, että Jeesus on paikalla, niin hän alkoi huutaamaan. Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Ja tämä on just hän oli sokea, mutta yksi kaksi hän kuitenkin kiinnitti mieltään, ajatuksiaan, sisäistä näkyä Jeesukseen. Hän katsoi pois itsestään. Me voimme miettiä, että mikä on olla sokea kerjäläinen siihen aikaan, mikä on olla kerjäläinen Suomessa, kun niitä on aika monta. Myös täällä. Mutta, ja me voimme kuvitella kaikenlaisia se olotila, mitä on olla siinä, täysin riippuvainen, että saa vähän ropoja joltakin ja apua. Mutta se mikä muutti hänen elämänsä, että hän pääsi pois sitä itsestään ja että hän vaan katsoi ehkä voivotteli sitä omaa kurja tilanteessa. Mutta hän jotakin tapahtuu hänessä, kun hän sai sisäistä katseensa Jeesus, vaikka oli sokea, niin hän sai sen katsen Jeesuksen. Hän tiesi, että nyt, ja hän ilmaisi myös uskonsa, koska hän käytti sana Jeesus, Daavidin poika, ja se oli messiaaninen titteli, että Messias, hän tuleva Messias, hän on nimenomaan Daavidin sukukunnasta, Daavidin poika. Ja hän huutaa, ja hän saa Jeesuksen huomioon.
Ja Jeesus ei kulkenut häntä ohitse, vaan hän kysyi, mitä sä haluat, että mä tekisin sulle. Hän sanoi, että mä haluan saada näkyni takaisin. Sokia vastaan rabuni, että saisin näkyni jälleen. Tässä muutama viikko sitten, niin saimme kuulla seurakunnassa yksi henkilö, joka tuli todistamaan. Ja me emme tiedä tästä asiasta, mutta hän kertoi, että hän oli edessä kokouksessa tullut rukoiltavaksi. Ja mitä oli hänen vaivansa? Joo, häntä otti määrätetty silmäleikkaukseen. Ja sitten kun hän tuli todistamaan, hän sanoi, että kun olitte sitten tullut lääkäriiden luo, ja oli tarkistanut häntä lähemmin, hän sanoi, että ei, sä et tarvitse yhtään leikkausta. Sun silmät on täysin terveet. Mä oltiin, että uhu. Mutta se ei hän pitäisi olla niin, sano valtava asia, mutta ehkä me emme ole tottunut niin paljon näkemään ja kuulemaan tällaisesta ihmeistä. Mutta se oli valtava rohkaisu, ja sellainen vau. Wow. Silloin tulee just, kun tällaisia asioita tapahtuu, se vahvistaa myös meidän luottamus ja meidän uskomme Jumalan sanaa. Sama Jeesus toimi tänä päivänä. Mitä hän teki tämän Bartimaioksen kohdalla? Hän on lähellä sua. Hän on lähellä sinua tänä iltana. Ja just tämä ilmaisu, mitä hänellä oli, armahda minua. Ja tämä on yksi asia, mitä kun mä mietin Jeesusta, kun mä keskityn häneen, kun mä ajantelen häntä, niin mitä silloin tulee just tämä yksi kohta, joka on niin elävä mulle, joka on niin merkitsevä, että kun Johannes kertoo Jeesuksesta, niin hän sanoo näin. Johannes 1. Sanotaan näin, että sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me katselimme hänen kirkkauttaan, sellaista kirkkautta, kun ainut syntyisellä pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Ajatelkaa ihminen, niin kuin Jeesus, joka oli täydellinen rakkaudessaan ja laupeudessaan ja armossaan. Missä ei ole mitään vilpeä, ei mitään syntiä, ei mitään pahaa, ei mitään, vaan täydellinen ihminen, ainoa täydellinen ihminen, joka on kulkenut maan päällä, on itse Jumalan poika, Jeesus. Hän tuli ihmiseksi, koska hän halusi, koska taivaan isä kaipasi yhteyttä meihin. Sen takia, ja halusi pelastaa meidät, että me voisimme saada sitä yhteyttä takaisin hänen, mitä oli koko Jumalan tarkoitus, miksi meitä luotiin. Tämä, että kun Jeesus kulki ympärillään, kun tämä nainen siellä syykkärin kaivoilla, tämä Bartimaios ja kaikki muut, jotka tulivat hänen luo, ihmisiä, joka oli taakotettu, syntisiä, publikaania, hän otti niitä vastaan. Miksi? Koska hän oli täynnä laupeutta, täynnä rakkautta ja armoa. Se Jeesus on meidän keskuudessa. Hän on tullut meidän elämäämme. Ja se on, kun sä luet, koska miten me voi saada selkeämpi kuva Jeesuksesta, on kun me luemme evankeliumit, niin me huomaamme yksi asia. Mikä oli ensimmäinen asia, mitä ihmisiä, kun Jeesus tuli, tai kun he tulivat hänen luo, miten ne saivat kohdata? Ne saivat kohdata Jumala lihaksi tullena. Ja Jumala, joka on täynnä rakkautta ja armoa. Tiedätkö, mikä oli ensimmäinen asia, mitä mä saan kohdata elämässä, kun Jeesus tuli minun elämään? Hänen armonsa. Kun sinä tulit uskoon, tai kun sä tulet uskoon, niin ensimmäinen asia, mitä sä silloin saat kokea omassa elämässä, on Jumalan ansaitsematonta armoa. Se on ensimmäinen asia, mitä me koemme, kun Jeesus tulee meidän elämäämme. Ja sitten sanotaan näin, samasta Johanneksen ensimmäisestä luvusta jakeesta 16. Hänen täyteydestä me kaikki olemme saaneet osamme ja armoa armon lisäksi.
Siis me voimme elää jatkuvasti Jeesuksen armossa. Ja Paavali, kun hän kirjoittaa Galatalle, se, hän oli tosi hädissään heistä, koska oli tullut sisään niitä, jotka taas halusi, että ne uskovat siellä, sillä alueella menisi taas lain alle. Siis, että ne alkaisi elämään omilla suorituksilla yrittämällä pitää Jumalan pyhä lakia, mikä on meille aivan mahdotonta. Se ei onnistu, vaan se vaan lisää syntiä. Se vaan paljastaa meidän omaa heikkouttamme vielä enemmän. Mikä on sen tarkoitus? Mutta tarkoitus on viedä meidät Kristukseen. Ja se mikä on, ja sitten Paavali, kun hän sanoi heille, jos te menette lain alle, niin silloin, teidän täytyy pitää koko lakia, joka ikinen pilkku. Mutta hän sanoi, että te olette langenneet. Te olette joutuneet eroon Kristuksesta. Te, jotka yritätte lain avulla tulla vanhuskaksi, te olette langenneet pois armosta. Mutta tiedätkö, me voimme päästä taas armon sisään. Amen. Kun me taas saamme katsemme, ajatuksemme kiinnitetty, ja se on vahva sana, kiinnitetty Jeesukseen. Koska silloin kun me teemme sen ja harjoitamme sitä, niin silloin, koska Jeesus on se, joka on antanut meille lahjan, uskon lahja, ja hän myös vie sitä eteenpäin elämässä. Jeesus itse on meidän uskomme. Ja se, mikä on niin tärkeää, jos palataan taas, että kun sä saat katsesi ja pysyt siinä, niin silloin kanava on auki. Silloin Jeesus toimii ja vaikuttaa meidän elämässä jatkuvasti. Sä voit elää hänen kanssaan jatkuvassa suhdessa päivästä toiseen. Ja hänelle, koska syntiä ne taakat, ei ole hänelle mikään ongelma. Se on meille ongelma, mutta ei hänelle. Koska hän kuoli meidän syntiemme tähden. Hän tuli auttamaan meitä. Hän tuli nostamaan meidän taakkoja ja mitä painaa. Ei me koskaan pysty pelastamaan itsemme, mutta yksi voi meitä auttaa ja pelastaa. Ja hänen nimensä on Jeesus. Ja hän on lähellä sua. Hän ei ole jossakin lomalla. Hän on siellä, missä sinä olet. Missä sinä kuljet. Missä sinä vietät aikasi. Siellä on Jeesus. Hän, kun sä kävelet ulos tästä paikasta, niin hän kävelee sun kanssa. Ja hän on aina siellä. Sua varten. Hänen armonsa on aina suurempi kuin meidän mokamme. Hänen armonsa on suurempi kuin meidän elämämme haasteet, koska me voimme kokea jatkuvasti, kuinka hänen armonsa vaikuttaa sun ja mun elämässä. Ja meidän, jos me olemme niin sanottu mennyt vähän niin kuin lain puolelle, niin käänny takaisin Jeesukseen ja sano, minä tarvitsen sun armosi, koska meitä on luotu uskovina elämään uskosta uskon ja armosta armoon. Ha! Tiedätkö, vielä yksi kohta, joka tulee mieleen, kun mä mietin tätä, niin tuli tämäkin niin eläväksi, että se löytyy myös Markuksen evankeliumista luvusta 4. Että mä luin, että tämä on aika, voi soveltaa myös itsemme. Luvussa 4:35. Samana päivänä illan tultua Jeesus sanoi opetuslapsille, lähtekäämme toiselle rannalle. He lähtivät kansan luotaan ja lähtivät Jeesuksen kansaan veneelle, jossa hän jo oli. Siis, jokainen meistä on kutsuttu matkalle Jeesuksen kanssa. Ja moni meistä tässä huoneessa on vastannut kyllä siihen. Tässä oli
tämä tapahtui siellä Genesaretin järven kohdalla ja he piti mennä sen järven yli toiselle rannalle. Mutta me voimme soveltaa se meidän elämäämme myös sillä tavalla. Mekin olemme matkalla kotiin. Mekin olemme matkalla Jeesuksen kanssa. Ja hän on se tie. Jeesus on meidän tiemme. Jos sä ajattelet, mikä on sun tulevaisuus, se on hänen. Se on hänen käsissään. Koska hän on elämäsi tie. Minä olen tie isän luo, mutta minä olen tie kotiin. Ja me olemme matkalla hänen kanssa. Mutta sitten sanotaan näin seuraavassa jakeessa 37. Silloin nousi kova myrsky. Eikö se ole näin, että kun me lähdemme matkalle Jeesuksen kanssa, niin ehkä me voisimme kuvitella, että jotkut opetuslapsista ajattelee, että vau, tämä on mahtava juttu. Jeesuksen kanssa veneessä, samassa veneessä kuin hän. Mitä voisi olla sen parempaa? Aurinkoinen päivä ja nauttia hänen läsnäolostaan. Syödä vähän eväitä ja ei mitään kiirettä. Ei ole edes mikään, oli soutuvene tai oliko niitä purjeita. Mutta joka tapauksessa sitten tulee myrsky. Ja tämä on just se, mitä meidän elämässä myös tulee. Jeesus ei koskaan sanonut, että me elämme ilman myrskyä. Niin, mutta juttu on se, että hän on samassa veneessä. Meidän myrskymme on myös hänen myrskyssä. Silloin nousi kova myrsky ja aallot syöksyivät veneeseen niin, että se oli täyttymäisillään. Jeesus nukkui veneen perässä nojaten pään aluseen. Se puhui siitä, Jeesusella oli täys, hänen, vaikka oli myrsky, hän otti ihan iisisti. Hän oli täysin rauhassa. Eikä ollut hänelle mitään hätää. Mutta tämä voi olla just mitä sinä ja minä voimme kokea, kun nämä myrskyt tulee, missä on Jeesus. Miten tämä nyt voi tapahtua? Minä olen uskovainen. Jeesus, minä olen ollut uskon Jeesukseen. Hän, joka on maailman Herra, joka on annettu kaikki valta maan päälle ja taivaissa. Niin missä hän nyt on? Tämä on just se inhimillinen puoli. Tämä voi olla just se tunne, mitä meillä on, kun tulee elämän myrskyä. Niin silloin me voimme kokea niin kuin tunnetasolla, me voimme kokea, että hän on kaukana. Mutta mitä hebrealaiskirja sanoo? Kiinnittä katse just myrskyissä. Pidä katse fokusoitu Jeesukseen. Koska hänellä on aina vastauksi ja ratkaisu ja niissä tilanteissa, missä me elämme, missä me joudumme. Opetuslapset herättivät hänen ja sanoivat, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme? Ajatelkaa, ne sanoivat Jeesukselle, Jumalalle itse. Jumala, et sä... Mutta moni ei vielä tiennyt, että ne ei uskonut vielä, että Jeesus oli Jumala poika. Mutta joka tapauksessa ne oli kuitenkin nähnyt monta asiaa jo ennen tätä tapahtumaa. Ja silti ne tuli, siis mitä Jeesus oli tehnyt. Ja silti ne saa sen olo, etkö sä välität meistä, että me hukumme. Mä luulen, että aika moni meistä voi samastua tähän fiilikseen. Ehkä sä juuri nyt, missä sä meet, missä sä koit. En mä tiedä, mitä sun elämässä on meneillään, mutta ehkä sä koit jotakin vastaavaa. Että missä sinä olet? Etkö välittää minusta? Mutta se on jännä, että Jeesus ei suuttunut tästä tai silleen. Mutta hän kuunteli heidän. Hän halusi auttaa.
herättyä hän nuhtili tuulta ja sanoi järvelle, vaikene, ole hiljaa. Niin tuuli asettui ja tuli aivan tyyntä. Halleluja. Se on jotenkin valtavaa, kun Jeesus saa vaikuttaa meidän sydämiimme. Kun me emme yrittää omilla teoillamme tai suorituksillamme jotenkin saada niitä ratkaisuja, vaan kun me päästään siihen uskon lepoon, joka Jeesus vaikuttaa meidän elämäämme, niin silloin meillä voi olla täysi rauha omassa sydämessä. Nyt meillä on tällainen torstaisin tällainen International Ilta. Se on maahanmuuttajille. Niin yksi siellä kohtasi nyt viime torstaina. Kohtasi tosi vahvasti Herra. Ja hän sitten sanoi, että mä koen sitä rauhaa. Mä koen sitä rauhaa. Tiedätkö, ei ole väliä, että onko mä ollut uskossa 5 päivän tai 10 vuotta tai minun tapauksessa kohta 40 vuotta. Jeesus on aina se sama. Ja me voimme rakentaa elämämme hänen varaan. Hänen rakkautensa, hänen armonsa, hänen laupeutensa varaan. Koska hän on aina meidän kanssamme. Hän elää meidän kanssamme. Ja hän ottaa osaa, mitä me menemme läpi. Ja kun me käännymme hänen puoleen, etsimme hänen kasvojaan, miettimme häntä, ajatellamme häntä ja annetaan hänelle mahdollisuus vaikuttaa, niin sinä voit saada se sisäinen voitto ensin elämässä, vaikka ei ulkoapäin tuntu, että mitä muuttuu. Mutta kun sulla on se Jeesuksen antama rauhaa, niin silloin se voi olla ihan niin kuin suojattu, vaikka on myrskystä sun ympärillä. Halleluja. Niin mä uskon, että tämä on todella Jumalan kohtamisen ilta. Amen. Saanko pyytää Sound of Heavenia instrumenttien taakse vielä? Ja tämän tilaisuuden loppuhetkessä me haluamme palvella toinen toistamme. Me kuulimme sanomaa, jossa meitä kehotettiin panemaan pois kaikki, mikä meitä painaa. En tiedostanut, että joku olisi painanut minua tänä iltana, mutta Peterin julistusta kuunnellessani tuli köykäinen olo. Kiitos armollisesta julistuksesta, Jumalan sanan, armon julistuksesta, jota julistit. Ja se hoiti ainakin minua ja uskon myöskin teitä siellä TV-kanavan äärellä. Tämä sanoma on hoitanut ja rohkaissut ja kehottaa jatkamaan iloiten eteenpäin. Mutta saattaa olla, että joku tänä iltana myöskin vielä kokee, että ei kaikki lähtenyt. Pitäisi saada jakaa vielä rukousaihe tai joku asia painaa siellä sisimmässä. Niin meillä on tänä iltana hyvä aikaa tässä vielä rukoilla ja siunata toinen toisiamme ja palvella toinen toisiamme. Jumalan sana kehoittaa meitä kantamaan toinen toistemme kuormia. Jos koko asia painaa sinun harteillasi, niin tule se ja jaa se, mikä siellä on. Ja me siunaamme toinen toisiamme ja näin palvelemme. Pia ja Peter palvelevat ja myöskin seurakunnan rukouspalvelijat ja Hämeen parhaaksi yhteistyössä olevat rukouspalvelijat. Varautukaa tekin myöskin tulemaan ja palvelemaan. Ja välittömästi, kun musiikki lähtee liikkeelle, niin jos sinulla on rukousaihetta, niin tule tänne esille, niin me rukoilemme yhdessä. Thank you.
tämän muurimme. Yhä henki tulee. Taivas keskellämme. Pyhä henki tulee. Murtamaan muurimme. Pyhä henki tulee. Taivas keskellämme. Isämme, taivas suuta kunnias, täytä meitä yhdistykselläs voimallas. Kuulla saamme, kun taivaan ääni valtaamaan. Kun taivas maata koskettaa, Isä meitä, taivas suuta kunnias, näytä meitä yhdistykselläs voimallas. Kuulla saamme, kun taivaan ääni valtaamaan. Kun taivas maata koskettaa, pyhä henki tulee. Mun maan uurimme. Pyhä henki tulee. Muutamaan puurinne. Pyhä henki tulee. Myös keskellämme. Jeesus, viimeäs korotamme kirkkautesi, ravistelematamme tahdomme nähdä valtakuntas päämaan. Herätyksen alkavan Herra Jeesus, viimeäs korotamme kirkkautesi, ravistelematamme tahdomme nähdä valtakuntas päällämaan. Joo, herätyksen alkavaan. Pyhä henki tulee. Kans keskellä me.
Isä, haluamme kiittää teitä TV7-kanavalla olevia katselijoita. Toivottavasti ilta oli siunattu teille ja saitte kokea jotain siitä ilmapiiristä, mitä me täällä Hämeenlinnassa olemme tämän illan aikana saaneet kokea. Jumala sinua siunatkoon ja vastatkoon ja täyttäköön kaikki sinun tarpeesi Jeesuksessa Kristuksessa ja hänen armossaan. Kiitos, että olit kanavalla. Tervetuloa jälleen uudestaan. Sani tunnistan sen.
sanomme sinulle.